Joo, ja Eka kaatuminen. Mä juon pelkkää pommakkia tällä reissulla. Nyt on nämä laskut maksettavana. No niin, tervetuloa tänne aurinkoiselle Länsirukalle. Ja mitä me täällä oikein tehdään? Meidän olisi tarkoitus mennä tuonne oikein mäkeen. Vähän skimpaa ja snoukkaa. Vai kutsutaanko niitä joksikin muuksi nykyään? Ei me tiedetä noista nuoristolaistermeistä mitään, mutta ollaan täällä lähellä Rukatonttua. Rukavilitsi on tuolla noitte mökkeen takana ja yötä oltiin tuossa parkkipaikan reunalla. Nukuttiin oikein mainiosti, kun tultiin joskus 10 aikaan tänne, niin että se jossain ladulla. Niinkin on nopea. Hyvän tuntunen tää latu kyllä. Nää on varmaan vetänyt tänne aamulla, kun tuntuu sammuttelta, että se on niinku pinnasta pehmeä, ettei ole ihan jäinen. Yöllä oli kumminkin pakkasta jonkun verran ja päivällä pitäisi olla plussan puolella, niin pitäisi olla ihan täydellinen keli. Niin, mikä juttu? No tultiin tänne näin pääsiäisviikkoon ohi, niin ajateltiin tulla tänne vähän niinku sillä silmällä, että täällä ei varmaan hirveästi ole jengiä nyt. Tää on tänään nyt aamulla vedetty. Ihan täydellinen rinne kyllä. 9.30 aukeaa hissi. Tästä pääsi kyllä näppärästi ihan parkkipaikan vieressä rinteeseen. No perhana. No, katsotaan. En tiedä kummalle puolelle nyt, että ottaisiko tuolta itäpuolelle paistaa aurinko aamulla, niin mennään varmaan sille puolelle laskee. Ja kumminkin kaupassa tarvii käydä siellä salessa, niin haetaan vähän tarvikkeita. Tarvikkeita täytyy hakea. Koska maito unohtuu esimerkiksi ja mitä kaikkea muuta unohtuu. Mutta tää on hyvä homma, kun nää on näköjään tässä aamulla vetänyt nää rinteet, niin ei ole jäätynyt yön aikana. Tosi kiva, tosi hyvä juttu. Ei mitään, katsotaan hei, mitä kaikkea saadaan tällä videolla aikaiseksi. Ajateltiin tää reissu vetää tällä minimibudjetilla, että ollaan tässä vähän niinku tämmöisenä hiihtopummeina. Yövytään autossa parkkipaikoilla ja koitetaan vähän välttää noita ravintolaruokailuja ja ei mitään hei, vamos, mentiin. Come on, let's go! Come on, let's go! Eka nousu. Ja ihan ripulia jalat. Eka nousun jälkeen ihan ripulia. No, joo, Eikö on korkean paikan kammo iskenyt päälle? Joo. Eka lasku ja eka kaatuminen. Oli muuten samalla talven eka kaatuminen. Mut juu, ei oo kyllä mitään tuntumaa tohon lumilaudan laskemiseen. En tiedä. Kai se sieltä jossain kohtaa tulee ehkä tuntuma. Mutta meni kyllä puoleen rinnettä naamalla. Oi voi, milloin tää on mahdollista. Nyt on jo ihan hiestä märkänä ja 1 lasku ja 2 nousua. Täällä käy kyllä tää huipulla ihan pirmoinen tuuli. Nyt täytyy pitää taukoja, mä vaihdan laudan pois ja otan sukset käyttöön. Et tuntuu niin saakeli epävarmalta toi laudalla meneminen. Että ne on jotenkin niin kapeita noin rinteet, että ei ole tottunut noin kapeita rinnettä menee laudalla. Vaatis paljon enemmän taitoa. Mutta nyt heitetään pienet kokkaukset tähän väliin. Ja mitäs tänään on ruokana? Tänään on... Mitä tää on? Tää oli kanajauhelihamureketta. Ihan tuolta kotoa tuotua. Kyllä. Tuossa olisi tosiaan ollut toi taukotupa tossa. Mitä tästä on muutama 10 metriä, niin siellä olisi ollut takat ja mikrot ja vesipisteet ja kaikki tämmöiset. Niin sielläkin olisi saanut helposti lämmitettyä ruoan, mutta ollaan omavaraisia. Tää on tätä vihreätä siirtymää, kun käytetään auringon säteitä paistamiseen. Kattelin, että oliko se jotain 14 ampeeria lataa nytkin aurinkopaneelit. Että aika hyvin aurinko paistaa. Kyllä täällä taas sitten jo jaksaakin aika pitkällä.
Jaha, setappi vaihtui suksiin välillä ja koitetaan toi noin suksilla välillä laskea. Tuleeko siitä yhtään sen paremmin mitään? Oma napa tuotannolla silmät kiinni. Joo, nyt mä pistin silmät kiinni. Ei kun se on heti kun on korkea paikan kammo, niin tää on oikeesti ihan hirveä tää hissi. Ei pysty niinku, ei sitä kyllä. Mut juu, tosiaan nyt 2 laskua mä oon vetänyt suksilla ja kyllä nämä sukset tuntuu nyt paljon iisimmältä itselleen. En ole monta kertaa tänä talvena kyllä käynyt laskemassa, en niin laudalla enkä suksillakaan, että kai tähän vähän jotain tuntuvaa tulee pikkuhiljaa. Nyt voitais mennä sinne Boisselin Expressiin seuraavaksi. Nyt näyttää siltä, että ei ole ketään muu tässä rinteessä, että saa ihan rauhassa kompuroida. Mitä tubettaja tekee? Tubettaja tubettaa. Juuri näin. Tässä on tänään mennä tuon peissiin käymään. Mitäs siellä? Niin tuolla on. Milläs sinne... Mitä kautta sinne oikein pääsee? Eikö sinne mene toi... Mennäänkö sinne muuta kuin toi kondooli? Niin. Joo, mä en tiedä yhtään. En mä muista. Se on tietenkin, että jos ei sinne muuta mene, niin sinne voi mennä vaikka käpyttelle. Voi mennä vaikka nappaskengissä sinne. Näin on. Hyvä, kun 2 kertaa pyssynyt hissi tohon noin. Tohon johonkin puoliväliin sillä, että on ollut just noiden rullien välissä. Toi hissimetti, niin hiukan se pompottelee siinä sitten, kun se on pysähtynyt. Tai noin vaijerit sen verran joustaa sitten. En tiedä. Nyt on semmonen plääni, että napattiin vähän evästä reppuun mukaan. Ja käpytellään tästä Rukankylää. Katsotaan siinä joku taukopaikka. Jos siinä sitten vähän tulistelis tai jotain. Ja sitten käydä tuossa kondolihissillä kattoon sitä uutta beissiä. Ruga Base. Tiedä vaikka mentäis sinne tänään saunaan, ei tiedä. Katsotaan, että keritäänkö edes siihen aikaan, kun siinä oli kello 18 ensimmäinen saunavuoro, mikä oli vapaana, niin voi olla, että ei edes erittäisi siihen. Joo, ei me mennä kondolilla. Mä menisin sanoa, että kohta lähdetään kondolilla tonne Peissin huipulle, mutta ei näköjään lähdetäkään. Tää on kyllä kiva, tällä ei ole mitään ruuhkia missään. ei ollenkaan. Ei ollenkaan. Enää kun ei puhettakaan kondolit tulisi edes täyteen. No, se on mun jalka välissä.
oven välissä. Mä en juo pelkkää pommaskia tällä reissulla ja tällä reissulla. Sieltä kunnon pohjasiivat. Joo, mutta täytyy olla erittäin. Mä annan yhden etusormen. Täytyy olla jäillä. The basics. Niin, lapsin video on tarpeeksi. No se ei oo kyllä hyvä makusta ikinä, mutta Saukkiherit on porttilin. Kyllä sekin toimii. Mä paukuttelen ensin. Mennään alaspäin. Ei ole. Tubettaja tekee. Ei oo korkea paikka muista enää mitään Pyytää pysähtyä. Ja huomenta. Lauantai-päivä. Vähän meni pitkäksi eilen toi afterski, että kello on nyt 12:30 ja vähän niinku herättiin. Sen verran hyvin on toi aurinko paistanut, että akku on pysynyt täytänä nyt koko ajan ja ilmakin lämmennyt sen verran, että koko yön oli lämmityslaite kohkas lämpöä, että yöllä oli varmaan jonkun verran pakkasta, mutta nyt sitten päivällä ei ole kertaakaan käynyt enää lämmitä. Sen verran toi aurinko lämmittää kyllä. Olisi ehkä, sanotaan, että pari vikaa pisse olisi voinut jättää juomatta ehkä. Tällä jälkiviisana ajatella. Mutta juu, ehkä se tästä iloksi muuttuu. Jaha, huomenta sunnuntai-aamu. Eli eilinen päivä vedettiin lepiä. Ruka tontui hotellihuoneensa. Eli ei käyty rinteessä eikä missään. Että lähinnä nukuttiin, syötiin ja piereskeltiin. Mutta käytiinhän me kylällä. Käytiin me jo kylällä kaupassa käytiin. Ja näin. Onkohan nyt kaikki mukana? Tässä lähtee vähän skipidiskimbaamaan. Oli oikein maittavat ruuat ainakin tuossa ravintolassa ja toi hotellihuonekin ihan asiallinen. Ei ole paha hintainen ja aamupala sisältyy hintaan. Jaha, eka nousu ankkurihissillä täällä. Kyllä noista jollain lailla vähän ehkä alkanut jo tykkäämään noista tuolihisseistä, että siinä saa kumminkin vähän niinku leputella jalkojen siinä kohtaa ja sillä niinku iisimpää. Ja se, että onhan noin pirusti nopeampia noi tuolihissit verrattuna ankkuriin. Mutta juu, tuolta ei oikein muuten pääse muuta kuin tällä ankkurihissillä tuolta Talvijärven puolelta. Missä toi rukatonttu on, niin ei oikein pääse muuta kuin ankkurilla ylös. Ei kyllä mitään käydä mihin tää hissi oikein vie, mutta tässä kohta selviää. Eka suisto takana ja kauhea hiki, mutta juu, kyllä tosta pääsi ihan näppärästi, ihan näppärä rinne. Toi olisi semmonen rinne, mitä ehkä pystyisi laudallakin vettämään sillä lailla, jos sinne ei kauheasti porukkaa. Muuta, ja tää lautailut ensi talveen sitten
jos ensi talvena uskaltaa enää ollenkaan laudalla mennä. Mut juu, en tiedä. Mahdanko mä loppujen lopuksi 3 kertaa mulkata laudalla silloin perjantaina? Kerran vauhdista ja 2 kertaa niin paikaltaan. Se oli se tekemisen taso silloin, että se taso ei ollut oikeastaan ollenkaan. Me koitaan nyt edes suksilla pysyä kasassa. Ai ettien, että. Hyvää päivää olla minä. Monomesta. Monomesta vai monopaari vai En mä tiedä. Joku monomesta se oli. Joo. Katsotaan löydetäänkö se. En tiedä, missä se on. Joo, se on tonne oikeeseen kun mennä. No sillä mulla on niin käsitys, että kun rinnettä tulee alaspäin, niin jonnekin suoraan vasemmalle, niin... Joo, tossa tonne niin kun... Hetkinen, onko se tosta, niin kun, jos tästä laskee, niin... Tästä alaspäin ja sitten kun tuutte niin tonne niin kun tavallaan, no niin, ylhäältä kattoon tonne oikealle alas. Okei, juu, eli tästä lasketaan ensin tähän ja sitten vasta tonne vasemmalle. Joo. Monomesta on haussa edelleen, eikä löydetä sitä mistään. Googlettaa se. Monomesta. Tiedätkö mitä? Se monomesta, niin se on jotain paikallisten huijausta. Sovitaan näin. Ei semmoista ole olemassa, että me ollaan sitä nyt etsin, kun täällä parhailta pitkin pois. Mä ainakin väitän silloin. Sä voit jollain väittää, mutta... Sulla on jotenkin kauhean kiima päästä sinne. Mulla on kiima saada jotain juotavaa, Joo. ihan mitä tahansa märkää. Joo. Ja jos se on ainoa, mihin pääsee rinteestä suoraan, niin mä menisin mieluusti sinne. Joo, totta kai. Mun on pakko kuvata tuota sun ottahikeä, kun se helmeilee niin rajusti. Helmeileekö? Onko vähän ottahikeä? No, ei sillä voi mitään, kun on urheiltu niin rajusti. Tää pyssäs taas. En tiedä kuinka monta kertaa mä oon ottanut just tää sama hissi pyssätä. Hei, mitä tubettaja tekee? Tubettaja tubettaa. Se on juuri näin. Jälleen kerran. Tän talven laskut oli siinä. Mä vähän luulen, että ne on taputeltu nyt. Laskut on laskettu. Nyt on nämä laskut maksettavana. Kekseen ihan itse. Se oli tämmönen reissu Rukalla. Kaikkihan meni oikein mainiosti ja kiva oli, lukuun ottamatta ehkä sitä perjantai ylikuntoa, että vähän oltiin liikaa ladattu noin odotuksia siihen suoritukseen, niin mentiin vähän ylikunnon puolelle. Että. Mutta ei mitään. Nähdään seuraavalla videolla. Tykkää, kommentoi ja niin poispäin. Lähdetään täältä ajelemaan nyt tuonne Pirkanmaan suuntaan. Tammeris.